No mitäs täällä juhlitaan? Ei kai sua pelota. No ei tietenkään. Hei, en mä oo tilannut. Karvanen. Krista! Kaveri tarjos pauku. Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmaisiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takas luotossa. Älä hulluja. No kato nyt vähän tätä porukkaa. Helvettä! No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista välillä. Hei tyttö! Hei! Haluatko lähteä joraan? Haluut sä turpaas? Mitä? Sori. No, hauskaa iltaa. Helvet pomo. Tekopyhä paska. Meidän malja. Seppo, suus kiinni nyt. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonne.